Herätpäs nyt. Lähdet tänään pikkusiskosi kanssa kauppaan. Ai niin. Pikkusisko nousee. Tänään me lähdetään kauppaan. Ai niin. Kauppareissu. Tulet mennä syömään aamupalaa. Juu, aitsi. Syödään aamiaista. Juu, syödään vain. Aamiaisen jälkeen. Mennään nyt ostoskeskukseen. Juu, sisko, odota mennään. Minä tulen. No niin, nyt me ollaan täällä. Tarvitaanko me nyt niinkään ruokaa? No ei. Mennään vaikka tuonne. Ei me ruokaa siis tarvita varmaankaan. Ja sitten... Mitäs täältä löytyy? Ostetaan vaikka nämä kaksi. Onko mennyt jossain vaiheessa sisko leluosastolle? Joo, ja leluosastot vaikka nytten. Joo. Leluja. Saat valita mitä otat. Mä haluan vaikka ton ja ton. Näin sisko valitsettu. Hyvä. Sitten mennään kassalle. Oi, korut jäi. Hei. Haluaisimme ostaa nämä. Selvä, se tekisi 30 tasan. Hyvä, kiitos. Mennään pikkusisko kotiin. Juu, mennään.